Suomi jatkaa linkistä eteenpäin, Gela. Sukunda. Sukunda hakee keskitystä, liukkosta jälleen haetaan, mutta yli menee. Ekström tukee toiselta puolelta, jälleen seuraavaa korkeaa palloa. Tulee Sukunda, tulee palloon, tulee hyvin ja tolppaan kilahtaa ja vielä jatkopallo, mutta yli menee. Huijaa sentään. Ekströmiltä loistava, todella laadukas pallo ja Sukunda tulee vauhdilla tilanteeseen ja onnistaan. Rafinha ottaa tyhjät pois, ei saa siihen jalkaa syöttöä. Hakee pystyyn, tämän kuitenkin Eif katkoo varmasti. Kongo Opetit seuraavana nostamaan, laittaa eteenpäin, ehtiikö tähän Hertzi? Kyllä ehtii, hyvin kuitenkin puolustaa Sukunda. Jälleen pallo asee Oululle, Gela. Nyt nähdään ensimmäinen tällainen pitkä puolenvaihto ja se tippuu loistavasti Sukundan jalkaa, joka myöskin näppärästi sen kuolettaa. Keskitys nopeasti boksiin takaa. Gela. Toisella puolella on tilaa ja tämä myöskin Gela hyvin näkee. Sukunda eteenpäin, Gongope, joka pelaa laajalla säteellä tällä hetkellä. Lähteikkoksessa jälleen jatketaan. Koskela. Kuitenkin katkoo helposti Sukunda ja laittaa pystyyn, nyt sitten puolestaan Liukkonen.